Sori kaikille katsojille, että mä lopetin tän äsken, koska mä vahingossa painoin tätä nappia. Yhtä nappia, mutta joo. Siis mä en voi kuvata sitä Q&A, jos ukki on pihalla. Niin mä voin kuvata sitten Q&A, jos ukki on pihalla. Koska joo. Niin, koska joo. Mä en voi vaan kuvata sitä Q&A. Mutta kuitenkin mä voin näyttää nyt mun kynnet, mitkä lakattiin eilen. Mä otan pitää nyt, koska mä yritin no ihan sama mitä mä äsken sanoin. Ja sori, että mulla on tällainen tyhmä videoääni. Mutta joo, mä voisin näyttää nyt mun kynnet. Tää on tällainen ihana väri. Tämä on ihanaa. Ja tämä. Seuraavat kynnet. Tässä on tällaista. Siis tällaiset kynnet mulla siis on kuitenkin. Mä sit lupaan tehdä heti videon, mutta jos ukki on pihalla. Tai mä voin tehdä tonne takapihalle sen videon sitten. Mut joo. Tai mä ehkä heti harjoittelen sitä. Mut joo, moikka. Ja mä sitten lähetän teille videoita. Ja jos laitatte mulle kommentteja, milloin mä teen sen videon, niin me ollaan ehkä automatkalla, koska ne asuu Lapissa oikeesti. Jos on totta, asuu oikeesti Lapissa niin kaukana. Mutta älkää sitten kyselykö mun kommentteihin sitä. Mutta joo. Ja mä lupaan, että siitä tulee maailman paras kesäreilisarja kans, kun sitä LPS Blair the Collie. Tai mä tykkään kauan siitä LPS, mikä se olikaan? No, LPS Jennifer Cat. Joo, mä tykkään sen kesäreilisarjasta enemmän kuin musta, mutta toivottavasti mulla tulee hyvä kesäreilisarja, mutta joo. Mä julkaisen tämän videon heti nyt YouTubeen. Moikka! Nähdään sitten huomenna Mummilassa. Ja mä teen sit autovideoita, mä lupaan. Moikka!